tässä minuutissa ydinpointti strategiatyössä. Strategian tulee erilaistaa ja parantaa kilpailuetua. Strategiassa pitää olla juju, jolla erottautua kilpailijoista. Monet tyytyy hygieniatason strategiaan itsestäänselvyyksiin, mutta kilpailuetu syntyy vaan, kun hiotte asiakkaille tärkeitä timantteja. Strategian one-pageri auttaa konkretisoimaan jujun. Olen Markus Vestälyn Errigosta. Erikoisalueemme on laittaa strategia tulille. Osallistamme, yksinkertaistamme ja käytämme aktiivisesti teknologiaa ja tekoälyä ajatusten kiteyttämisessä. Itse olen fasilitoinut jo yli 100 strategiatyötä. Olen tosi innostunut jakamaan vapaasti osaamista netissä. Saat multa aluksi 5 päivän aikana 5 lyhyttä tutustumisvideota. Huomisiin.